Terve internet. Meikä poika lähtee Japaniin 3 kuukaudeksi työharjoitteluun. Jännittää, väsyttää. Mä en nukkunut viime yönä yhtään. Tuskin nukun ensi yönäkään. Mulla on tiedossa sellainen 26 tunnin reissu. Lähden tänään 4. Oon huomenna 9:30 illalla perillä 2 vaihon kanssa. Mä oon menossa sinne opiskelijana ja töihin. Niin mä ajattelin vähän kuvata sellaista, että minkälaista arki siellä on, miten ihmiset niinku oikeasti käyttäytyy. Mahdollisesti saatan päästä näkemään jotain paineen alla toimintaa. Ekat pari päivää mä tuun olemaan Japanissa yksin. Kun mä 19. päivä sinne pääsen. Mä nukun kapselihotellissa. Siitä tulee mielenkiintoista reissua. Sitten mä en edes tiedä, missä mä seuraavan yön nukun. Sitten se olisi 21. päivä silloin. Silloin 21. päivä mun pitää aamupäivästä olla Sendaissa. Meidän koordinaattori tulee hakemaan meitä. Mä menen sinne 2 muun henkilön kanssa, joita mä en ennestään tunne. Wish me luck. Jumalauta 3 tuntia päästä täältä helvetin metroista ulos. Tuolta. Mä saavun Tokioon. Saavuin tänne joskus 9 aikaa. Eiku 9:30 saavuin. 3 tuntia kesti päästä metrosta pois. Ja nyt mun pitäis löytää se fucking hotelli täällä vielä jostain. On mulla osoite, mut ei oo mitään kärryä, että miten tässä oikein pitäis toimia. No, katsotaan. Noniin, tässä sitä nyt ollaan. Japaniassa. Superseksikkäät kaulusteltat päällä ja kaikki. Nää on komiat vaatteet. Täällä ollaan siis tosiaan Hotel Kibassa. Matka meni vähän silleen, että mun koko reissu kesti nyt lähestulkoon 30 tuntia. Vähän vähemmän, 26-30 sillä välillä. 3 eri lentokoneella tulin tänne. Ensimmäinen kosketus Japanin Tokion metro. 3 tuntia mulla kesti Tokion saapumisen jälkeen ennen kuin mä näin taivasta. Kokoaikaisissa tiloissa. Mä en päässyt mitenkään pois sieltä. Ei sieltä vissiin pääsekään, en tiedä. Se on ihan hirveä laitos. Mut en mä tiedä. Onnistuin kuitenkin jollain asteella suunnistamaan sielläkin. Toinen kosketus Japaniin. Paikallisten kilttäys. Ne on siis tosi vieraanvaraisia. Mun ei tarvinnut kuin 2 kertaa kysyä ohjeita tänne hotellille. Ekan kerran kävin paikallisessa pikkumarketissa kysymässä, se käytännössä piirsi mulle kartan. Mut sekään ei oikein kertonut mulle mitään. Toinen kerta sitten mä seisoskelin yhdessä risteyksessä ja näytin pikkusen eksyneeltä, niin siihen tuli saman tien 2 paikallista, jotka kysyivät, että tarvitko ohjeita jonnekin. Ja saman tien löytyi. Se oli tosi mukavaa. Ja täällä sitten tosiaan tää Hotel Kiba, tää on kapselihotelli. Mä en oo koskaan ennen ollut kapselihotellissa. Mä ei sille, että mä olisin koskaan Japanissakaan ollut. Mut kuitenkin, kattokaas, tää on seksikäs. Tilaa on kuin Euroopassa. Tää on itse asiassa aika kodikas, vois sanoa. Tossa on telkkari. En mä sit varmaankaan kattele. Huomenna sitten lähtö Sendaihin. En tiedä vielä yhtään millä mä sinne menen. Tai miten. Varmaan otan jonkun valtatiebussin, ne on ilmeisesti aika halpoja. Vaan jonkun 2-3 tuhatta jeniä. Se ei tee oikeesti parikymppiä enempää. Se on tosi halpaa. Suihkussa on käyty ja seuraavaksi nukkumaan. 8 herätys, kun 10 pitää palauttaa tää systeemi. Tavoisin mä ehkä 9 asti nukkua.
Huomenta vaan. Täällä sitä ollaan Sendaissa. Kello on 5.30 aamulla. Ja se on tän reissun toinen reissun päällä vietetty yö. Eka oli lentokoneessa Pariisista Hongkongiin. Nyt oli olin bussissa Willer Expressillä. Lähdettiin siinä 11 illalla ja nyt on perillä. Mukava sielläkin on nukkuu, mutta vähän katkonaista se taas kerran oli. Tässä olisi nyt 6 tuntia ennen kuin meitä tullaan hakemaan. Toivottavasti se nyt oli 11. Jotkut sähköposteissa puhuttiin myös kello 3. Mä haluaisin nyt vaan jonnekin tasaiseen paikkaan. Mua alkaa väsyttää. Tää jatkuva reissaaminen. Katsellaan vähän maisemia. Kuten huomaatte, ei mikään ihan pikkutuppu kyllä tämäkään. Mut saa nyt nähdä, kerkeekö mä tänään hirveästi kattelemaan. Sitten kun meitä tullaan hakemaan, niin lähdetään siitä autolla Natoriin. Se on 4 tunnin ajomatka siitäkin taas. Mut nyt se on autolla, niin ei tarvi sitten koko aika katsella, että missä mun pitää olla, milloin mun pitää olla. Nyt mä saan reissun sitten ihan ovelle saakka. Se on hyvä. Jes, tässä sitä nyt ollaan. Natorissa, kampuksella, mun omassa huoneessa. Oli pikkusen erilainen, mitä mä kuvittelin. Itse asiassa tää koko paikka. Tää oli pikkusen syrjemmäs kuin mitä mulla ensimmäiseen kävi mielessä. Mutta ei se mitään. Tää tuntuu aika kodikkaalta tälle pikkusen kuvaavas ikkuna, että sai sen ummehtuneen hajun pois, niin kaikki oli ihan okei. Mut tästä lähtee nyt vaan purkamaan tavaroita ja jossain vaiheessa nukkumaan. Mut ei vielä vähän aikaa.